Teemu Keskisarja on mahdollisesti Suomen menestyneen historioitsija, joka tunnetaan niin valtavasta teosrepertuaaristaan ja tiedon määrästään, kuin myös mustan huumorin sävyttävästä ja suoraviivaista tavasta kommunikoida kyseistä ymmärrystä. Opimme Teemulta, miltä tavallisen suomalaisen elämä on näyttänyt Ruotsin sekä Venäjän vallan alla, sekä miltä Suomen historian karmein rotuvainon kulminaatio näytti Viipurissa 1918. Pitäisikö meillä olla kiellettyjä sanoja? Miten sukupuolten tasa-arvo näkyy historiassa? Olemmeko menettämässä suomen kielen ja sen mukana suomalaisen kulttuurin? Teemu kuvaa historiaa kärsimysten suhteuttamisen instrumenttina, minkä voi hyvin ymmärtää tämän jakson juttujen perusteella. Tämä on aika tietyllä tavalla kontroversiaali, vaikka vaikuttaa niin kuin hieman historiaa kuitenkin lukeneelle, niin aika simppeliltä. Ollaanko me suomalaiset alkuperäiskansa ja miltä osin? Koska no, alkuperäiskansat on, siinä on tietty niin kuin poliittinen sointi siinä sanassa. Kiperä kysymys. Aivan alkuperäisiä alkuperäiskansoja ei ole olemassakaan. Niin. Ei Papua Uusi-Guineassa eikä Amazonin viidakoissa. Kaikkialla geenit ovat sekoittuneet, veri vaihtunut jonkun verran vuosituhansien mittaan. Mutta suomalaiset ovat kansainvälisesti verrattuna erittäin alkuperäistä porukkaa. Siitä syystä, että Suomi ei ole koskaan ollut houkutteleva kohde kansainvaellukselle. Mm. Jonkun verran oli peuroja ja hirviä jääkauden jälkeen, mutta metsästäjäkeräilijöitä mahtui maahan minimaalisesti. Uudenmaan läänin on arvioitu elättäneen 300 ihmistä. Ei tänne kannata hyökkäillä eikä tungeksia isolla joukolla. Suomen ensimmäisistä asuttajista emme tiedä juuri mitään, emme heidän geeneistään, emme heidän kielestään, josta on säilynyt muutamia selittämättömiä sanoja, kuten Saimaa, Päijänne ja Imatra, jotka eivät ole saamea, eivätkä suomalais-ugrilaisia kieliä. Siitä ihan ensimmäisestä porukasta on varmaan säilynyt geenejä verenperimän pikkuriikkisiä fragmentteja, koska seuraavat porukat eivät ole tappaneet heitä sukupuuttoon, vaan avioituneet ja jonkun verran rinnakkain eläneet. Sitten on tulleet saamelaiset, tai millä nimellä ovatkaan itse asiassa kutsuneet, pikkuhiljaa suomalais-ugrilaiset, Itämeren suomalaiset, hiljainen muutto, ehkä kilometri pari vuodessa, levittäytyneet, ei sillä tavalla, että joku karavaani yhtä soittoa Volkan mutkasta vaeltaa Suomeen saakka. Ja alati Suomeen on tullut ihmisiä myös lännestä ja etelästä, genetiikka sen on todistanut. Mutta väestön vaihtuminen erittäin hidasta Suomessa verrattuna vaikkapa nykyisen Turkin alueeseen, Israelin pyhään maahan, Italiaan, jossa vallottajat ovat tulleet ja menneet ja pyyhkineet alkuperäisväestön tieltään ja välillä kokonaisia kaupunkeja, isoja asuinalueita hävittäneet aivan sukupuuttoon, siis tappaneet miehet ja vieneet lapset ja vaimot oriksi. Sanoisin näin, että suomalaiset, nykysuomalaiset, kantasuomalaiset, mitä sanaa käytätkin, ovat yksi Euroopan alkuperäisimmistä kansoistaan kieleltänsä ja perintötekijöiltänsä. Tämä on ehkä vähän liian suuri kysymys näin, vaikka tunteessa puhuttaisiinkin, voisi käyttää koko ajan tähän, mutta entäs sitten, jos me ollaan yksi Euroopan alkuperäisimmistä kansoista ja vaikuttaa siltä, että meitä on aika monessa käänteessä sorrettu erinäiset tahot tai sortaneet erinäiset tahot, mutta me ollaan silti aika onnistuneesti rakennettu tänne
yksi varmaan maailman parhaiten toimivista hyvinvointi- ja oikeusvaltioista. Niin kuten sanoin, suuri kysymys, mutta miten me ollaan tässä onnistuttu? Voiko tämä jotenkin, ollaanko me jotenkin superhyviä tyyppejä vai onko meillä käynyt näin kaiken sortamisen jälkeen joku tosi suuri munkki? Tuo on melkeinpä tärkein kysymys, joka kansakunnan kirjahyllystä löytyy, ja siihen ovat yrittäneet vastata monet suuremmat sielut kuin Teemu Aleksis Keskisarja. Sanoit, että suomalaisia on sorrettu vuosisatojen ja vuosituhansien aikana. Pitää tavallaan paikkansa. Suomi ei ollut Ruotsin siirtomaa, mutta Suomi oli Ruotsin riistomaa, josta varsinkin suurvalta-aikana virtasivat pois hyödylliset ihmiset, sotilaiden verivero Puolan, Lützenin, Narvan, Leipzigin maille kymmeniä tuhansia, satoja tuhansia vainajia enemmän tai vähemmän turhaa. Suomi oli taloudellisesti alistettu peräkulma, joka kärsi asemastaan varsinkin rahvaan kannalta vierasperäisen yläluokan alamaisuudessa. Mutta suomalaisten sorto ja riisto ja raasto ei Ruotsin aikana perustunut rasismiin eikä äidinkieleenkään, vaan ensisijaisesti säätyyn ja toissijaisesti siihen, että Suomi oli arvoton, Suomessa ei ole kaivannaisia mineraaleja, ei merkittäviä luonnonvaroja, ainoa kauppatavara terva, joka on bulkkia, josta voitot valuvat Tukholmaan suurkauppialle eikä suomalaisille talonpojille. Suomi on semmoinen alue, jota ei erityisemmin kannata puolustaa venäläisten hyökkäyksiä vastaan. Ruotsin suurvallan puolustusbudjetista riitti 1720-30-luvulla alle 10% Suomeen, vaikka uhanalaisin raja sijaitsee Suomessa. Jos matkailet Ruotsia ristiin rastiin sotahistorian kannalta, niin huomaa, että jokaisella kallion kielekkeellä siellä on komeanpuoleinen kivilinna. Ja Suomen vähät linnoitukset, Turunlinna, Olavinlinna, Hämeenlinna, oli jo 1700-luvulla täysin arvottomia muinaismuistoja. Ja nämä mukamas linnoitustyöt Lappeenrannassa tai Haminassa, hiekkaläjiä, jota joku löyhä paalutus pitää kasassa, eikä ne sitten kestänytkään kuin muutaman tunnin tosi paikoissa. Suomi oli hyvin heikossa asemassa, ja Ruotsin kannatti aina Suomesta imeä ainoa hitaasti uudistuva luonnonvara, eli nuoret miehet, lopulta ukot ja poikasetkin, kuolemaan ruttoon Riikan piirityksessä tai menehtymään pilkkukuumeeseen punatauttiin sellaisessa leirissä, jossa käymälä ja kaivo yksi ja sama reikä. Ja on se ollut suomalaisille aika moista meininkiä 1600-1700-luvulla ottaa jossakin Baltiassa, Puolassa, Keski-Euroopassa neljänaulainen kanunan kuula nivusiin. Ja kuoleman hetkellä tajuta, että niin siellä kotimaassa venäläinen varmaan joukkoraiskaa muijaani ja lapseni kuolevat nälkää ja vanhempia kidutetaan kurkihirrestä roikottamalla. Suomalaisilla ei ollut kansallistunnetta tai he eivät kokeneet Suomea tietenkään isänmaaksi abstraktion tasolla, mutta on se vituttanut senkin ajan ihmisiä. Kyllä heillä vääryyden kokemus on ollut voimakas kuolla siellä ei minkään puolesta sodassa, jonka joku Tukholman kusipäinen kruunupää on sytyttänyt. Ja missään nimessä suomalaiset sotilaat eivät voineet tietää, miksi meille kävi näin. Rahvaallahan ei ollut edes karttoja 1600-1700-luvulla. Tuskin sanottavasti kiinnosti Ruotsin suurvallan rajat jossain Liivinmaalla tai Skoonessa. Sinne oli vaan lähdettävä, ellei sitten halunnut äänestää jaloilla sodan mielettömyyttä vastaan ja kalppia erämaahan siellä piilopirtissä
Kaski-yhteisössä uuden elämän alkuun. Hmm, tehtiinkö näin? Yllättävän harvoin, kun jokaisessa kylässä, jokaisessa pitäjässä, jokaisessa maakunnassa oli aikalaisellakin varma tilastotieto, että jos 10 ukkoa lähtee kaukaiselle sotaretkelle tai vaikka rauhan aikanakin varuskuntapalvelukseen johonkin Narvaan, niin heistä ehkä 2 palaa ja nekin torsoina invalideja, joilta on amputoitu raaja ilman puudutusta. Ja sodassa kuoleminen tiedettiin niin varmaksi, että lähes merkittiin kuolleiden kirjoihinkin, kun jäähyväiset jätettiin ja halaatiin, niin ne oli lopullisia jäähyväisiä. Ei sillä tavalla, että isä tulee heinäntekoaikaan tai joulun mennessä takaisin kotiin, vaan tämä oli tässä meidän elämä ja yrittäkää pärjäillä. Mutta siitä huolimatta kai se yhteisön paine oli niin voimakas, että useimmat ruotusotamiehet alistuivat kohtalonsa väänotoissa, pakko-otetut lähtivät muiden muassa, eivätkä ikään kuin laisuojattomina yhteiskunnan ulkopuolelle paineille. Suomessa kai metsät on kuitenkin vähän liian pienet verrattuna johonkin Siperiaan. Kainuussa, Savossa, Karjalassa, itärajalla pystyy elämään turvassa esivallan pitkältä kädeltä, mutta varsinais-suomalaiset, pohjalaiset, uusmaalaiset, hämäläiset joutuvat yleensä lunastamaan se veriveros. Voisiko siinä olla myöskin pelko siitä, että jos itse karkaa, niin tämä perhe, jonka jättää taakse, niin kokee osan sitten tästä oikeudesta? Sellaista tietääkseni virkamiehet eivät tehneet, että olisivat rangaisseet viattomia vaimoja ja lapsia ja vanhempia, mutta kylläkin niin, että jos pienessä kylässä on yksi ruotu, eli 3 talon on yksi mies varustettava ja lähetettävä sinne sodan Molokin kitaan, niin jos tämä aina on valittu karkas, niin jostain oli otettava tilalle hänen veljensä tai renki tai tilan perimysjärjestyksen 3. poika, ei pakoon sillä tavalla päässyt se koko yhteisö. Eli siinä vähintään sitten isoveli pelasti veljensä siltä kohtalolta. Se tulee seuraavaksi. Pakon edessä. Onko sitten, mihin aikaan se elämä oli suunnilleen tällaista, minä niin kuin vuosikymmeninä, vuosisatoina? Tuo oli normaali tila monta sataa vuotta. Jos Ruotsin aika järjestyneen yhteiskunnan tai esimodernin valtion kannalta kesti 500 vuotta, niin niihin ei mahtunut kertaakaan edes 25 peräkkäistä rauhavuotta. Suomessa omilla raukoilla, rajoilla, poloisilla Pohjanmaalla ei ollut läheskään aina sotaa, mutta kyllä sitten Skoonessa, Pohjois-Saksassa, Tanskassa, Puolassa aina jotain oli meneillä Ruotsilla ja oli rauhan aikanakin varuskunnissa melkoinen vahvuus. Ja Suomessahan oli väestöä niin vähäisen, hirveä miestyövoiman pula, siis kaskiviljelyksillä kirves on paljon arvokkaampi kuin miekka. Ja Suomesta puuttu palkkasotureiden, seikkailijoiden, ylimääräisten ihmisten kerros, joka kenties Irlannista tai Skotlannista tai Hollannista ihan mielellänsä syötettiin sotakoneeseen, että lähtekää vetämään täältä, ettei tarvitse jakaa maatiloja ihan pieniksi tilkuiksi. Ja aateliakin Suomessa oli suhteellisen vähän, ei heillä ollut sukupuussaan ylimääräisiä oksia ja lehviä, joita olisi voinut koko ajan katkoa ja heittää rovioon. Oliko meillä, ja sanoit, että tämä Suomen siirtomaan kautta riistomaaperiodi oli tollainen, oliko, no varmaan kaikki on suhteellista, mutta oliko oltavat sitten paremmat tavallaan Venäjän suurruhtinaskuntana? Sikäli paremmat Venäjän aikana, että koitti pitkä siunauksellinen rauhankausi. Pax Russicasta, Porvoon valtiopäivien ja ensimmäisen maailmansodan välissä kuitenkin vuosisata siinä ehti kummasti kansa lisääntyä ja
enentyä ja uudisraivata kaiken taloudellisen nousun, teollistumisen, demokratian, oikeusvaltioiden, sen oraiden edellytys on ulkoinen rauha ja Venäjän suojelus ja aika vähäinen, melkein vapaaehtoinen suomalaisten asepalvelu. Upseerille riitti tai aatelisille hyviä virkoja Pietarin marmoripalatsien loistossa ja maailman isoimmassa armeijassa, mutta raha vaan ei yleensä tarvinnut mennä sotaväkeen, ellei huvittanut. Ja kyllähän Venäjän aika muutenkin tarkoitti parannusta suomalaisten asemaan. Ei siksi, että tsaarit tai isovenäläiset kansana olisivat erityisemmin suomalaisia rakastaneet, vaan siksi, että Venäjä käytännön syistä antoi Suomen suuriruhtinaskunnan säilyttää Ruotsin ajan lait, hallita itse itseänsä, pitää oman suhtkoht täysjärkisen virkakoneiston, joka ei ollut niin korruptoitunutta kuin Venäjän emämaassa. Ja Suomen edistyksellisen, sivistyksellisen, taloudellisen nousun ehkä tärkein tekijä oli tietty itsemääräämisoikeus autonomian aikana. Verot eivät enää virranneet Tukholmaan ja kaukomaille. Suomalaiset saivat senaatissa, kohta myös säätyvaltiopäivillä, itse päättää, rahoitammeko suomalaisten verovaroilla vaikkapa Sevastopolin linnoitusta, joka ei suomalaisia hyödytä lainkaan, vai Saimaan kanavaa, joka on puolen Suomen talouden elinehto. Eikä suomalaisen talonpojan selkänahasta revitty Pietarin Eremitaasin taidearteita, vaan pikkuhiljaa sitten liikeni jotain omaan kansallisarkistoon, omaan kansallismuseoon, taiteen kultakauden ensimmäisiin saavutuksiin. Ja venäläisten haukkuminenhan on tänä päivänä kuuminta muotia, mutta kyllähän he edesauttavat suomen kielen nousua ja kielitaistelussa fennomanian voittoa. Taaskaan eivät hyvän hyvyyttään, vaan siitä syystä, että kun suomen kieli pääsi Suomessa valtaan, niin Suomi loitontui entisestä emämaasta Ruotsista, mikä oli Venäjän turvallisuuspolitiikassa hyvin edullista. Voinko mä kysyä yhden vähän, tämä on ehkä vähän haastava kysymys, tai menee vähemmän asiapuolelle, mutta toi sun kuvaus tuosta riistomaan ajasta oli aika groteski. Ja siitä tuli mulle ainakin sellainen tunne, että tietyllä tavalla pystyt laittamaan itsesi tuollaisen ihmisen saappaisiin. Ja se voi nykyajassa, tai ainakin olen itse kokenut sen hirveän vaikeaksi lukea valtavan, niin kuin, meillä näitä tragedioita riittää historiassa, niin se, että pystyy tuntemaan empatiaa noita historian kärsimyksiä kohtaan, niin se vaatii aika paljon, niin sitten sitä pitää myöskin tätä omaa empaattista valuuttaa käyttää vähän ei haaskaten, koska näitä tragedioita riittää. Niin mitä sä sanoisit tuohon, ja oletko kokenut kuitenkin historian lukemisen semmoisena antoisana enemmän kuin ikävänä kokemuksena? Ehkä enemmän antoisana. Historia todistaa, että elettiinpä ennenkin ja aina on notkosta noustu. Ja historia on kärsimysten suhteellistamisen instrumentti. Ei ole maailman loppu, jos opiskelija tänä päivänä joutuu leipäjonoon, vaikka sitä nyt suoranaisesti toivokkaan. Ja jopa 1900-luvun kärsimys, jotka on kammottavia 2020-luvun näkökulmasta, niin kuitenkin jotenkin siedettäviä verrattuna 1600-1700-lukuun, jolloin Suomesta menisivät loppua ihmiset. Ja kyllä historia on tarkoitatko hyvä. Siis suomalaisten kärsimistä tuolta ajalta? Kyllä. Siis, no ei ehkä koko Suomessa sukupuutto ollut lähellä, mutta pohjalaiset meinasivat hävitä ihan anhittomiin ison vihan kurimuksessa. Kyllä niin se sietäisi jonkun verran muistella meidän poliitikkojen ja äänestäjienkin. Valitamme jostakin, jos meidän erityisruokavaliotamme ei noudateta ja on olevinaan ruokarajoitteita.
suurimman osan Suomen historiasta kymmenien sukupolvien, satojen sukupolvien ajan pahin ruokarajoite oli se, että mitään ruokaa ei ollut, paitsi pettuleipää. Mm. Ja jos nyt on iso asia Helsingin kaupungilla, että tarjoilemmeko eläinkunnasta valmistettua lehmänmaitoa vai soijamaitoa, kauramaitoa, niin karjatalouden ongelma oli Kainuussa vielä 1900-luvun alussa se, että lehmiltä loppui lähes joka kevät rehu konnun nuusassa, niin lehmien oli viimeiset 2 kuukautta maalis-huhtikuussa syötävä semmoista apetta, joka keitettiin ihmispaskasta, koska mitään muuta siellä lumeen ja jään keskellä ei ole ollut. Ja semmoinen kummallinen kiertotalous, että ihminen ulostaa, uloste laitetaan lehmän kaukaloon, lehmä syö sen ja sitten ehkä kevään koittaessa lypsää ja ihminen taas vetää sen maidon huuleensa ja sitten lehmä pääsee toivon mukaan elossa kesällä vapaaksi luonnonlaitumille ja alkaa lypsää oikeita maitoa. No niin, vähän erilaista vastuullisuutta kuin mihin ollaan totuttu tässä nykykeskustelussa. Toinen asia, mikä ehkä kun sanoit, että historia on kärsimysten suhteuttamisen instrumentti, niin todella kiinnostava aihe, mistä kuitenkaan ei puhuta lähes yhtään. Tai ehkä puhutaan, mutta ei ole tavoittanut niitä medioita, mitä mä kulutan. Mutta on orjuus suomalaisten historiassa. Niin haluaisitko antaa lyhyen rundownin siitä, että mitä orjuus merkitsee suomalaiselle historiassa? Orjuus on taikasana, joka on mystifioitunut ylikansallisessa viihdeteollisuudessa ja sitä ennen Yhdysvaltain kansalaisoikeusliikkeessä, jossa ei tietenkään ole mitään pahaa. Mutta orjuuden pöyristelemisessä usein unohtuvat talouden lainalaisuudet ja orjuuden perimmäiset juurisyyt. Orjuus ei ole valkoisten ja mustien ihmisten välinen juttu. Orjuudella aika harvoissa tapauksissa on jotain tekemistä ihonvärin kanssa. 1700-1800-luvun huippuvuosina totta kai Afrikasta miljoonia ihmisiä rahdattiin orjiksi Amerikkoihin. Mutta orjuutta on esiintynyt kaikkialla ihmiskunnan piirissä melkein kaikkina aikoina. Länsimaat 1900-luvulla, nykyisin melkein ainoa maailman ääri- ja kulttuuripiiri, jossa orjuus on henkeä ja veren tuomittu. Ja totta kai orjuutta on esiintynyt Pohjolassa kaikkina aikoina viikingeillä. Viikingeillä on ollut mitään estoja tai kristillisiä pidäkkeitä orjien pitämiseen. Ja Suomi on ollut pienehkö ihmismetsästyksen alue, mutta kuitenkin täältä on keskiajalla 1500-luvulla jonkun verran poimittu, napsittu ihmisiä joko eksoottisiksi luksusorjiksi idän hoveihin tai sitten muuten vaan tuonne Krimille, jossa tataareilla oli isot orjamarkkinat. Mutta suomalaisen orjan metsästyksen ihmiskaupan lyhyt huippukausi sijoittui 1700-luvun alkuun isovihan suuren pohjansotaan, jolloin Venäjä meitä miehitti. Nyt silloin Suomesta otettiin muutamassa vuodessa 20 000–30 000 orjaa, mahdollisimman nuoria ihmisiä, eihän vanhoilla lahoilla, ukoilla ja akoilla mitään orjanomistajia tee. Ja se oli iso luku 300–400 000 asukkaan maasta, siis 10%. He olivat ihan orjia. No, kaikissa ei polttomerkillä tietenkään lukenut, että kuka on orja ja kuka on sotavanki ja kuka on työperäinen pakkosiirtolainen, mutta kuitenkin oli vähittäiskauppa, 2 tukkukaupan porrasta, loppukäyttäjät, Venäjän pajareita, joiden omat maaorjat ovat kuolleet sodassa ja sitten ehkä vielä jälkimarkkina, jos ei
noita sillä maatilalla tarvita. Ja muutenkin tuo orjan käsite on vähän siinä ja siinä, että pitäisikö sitä soveltaa muihinkin kuin sellaisiin ihmisiin, joissa oli hintalappu. Nimittäin suomalaisen rengin ja piian, tai miksei riikiruotsalaisenkin rengin ja piian ihmisoikeudet tai alamaisoikeudet olivat aivan olemattomat 1600-1700-luvulla, ja sama päti ruotusotilaaseen. En mitenkään varma, että oliko heidän elämänsä valoisampi kuin setä Tuomon, joka ahkeroi siellä Yhdysvaltojen etelävaltioissa. Ja minusta orjakauppaa on ehkä turhaakin demonisoitu siinä mielessä, että kyllä orjanomistajat, siis venäläiset, jotka ostivat suomalaisia tyttöjä ja poikia, saattavat kohdella heitä ihan kohtalaisen inhimillistikin siitä syystä, että ei ole taloudellisesti järkevää tappaa tai invalidisoida sitä kuitenkin melko arvokasta ihmistyövoimaa, jossa on kaikkialla pula. Ja jopa ihmiskauppa loi 1710-luvun Suomessa ison vihan aikana ihmisarvoa. Tarkoitan sitä, että jos jossakin poltetussa, joukkoraiskatussa, massamurhatussa kylässä, pitäjässä on hengissä vaan muutama pikkulapsi, jotka paitaressuina siellä juoksentelevat ja elävät ehkä sillä, että poimivat ulosteista ehinä säilyneitä siemeniä, niin ei heillä ole mitään ihmisarvoa, ei pienintäkään mahdollista säilyä hengissä. Mutta jos ohi ratsastaa kasakka, joka tarttuu sitä tyttöä tai poikaa tukasta ja heilauttaa satulaansa ja käy myymässä hänet, niin uudella omistajalla on kuitenkin intressi vähän ruokkia ja ihan hyvä, jos ei lapsi tule hulluksikaan ja ehkä oppii uuden venäjän kielen. Ja kyllä pahempiakin ihmiskohtaloita 1710-luvun Suomessa oli kuin orjaksi joutuminen. Tuossa kun aloitettiin, niin kuvailit pitkälti sitä, mikä oli nuoren miehen, joka ehkä tässä kohtaa just oli Ruotsin valtakunnalle tai ruhtinaskunnalle arvokkain, koska sitä pystyi käyttämään sotimisen välineenä. Mutta miten sitten arvioisit, kun historiaa käytetään pitkälti ei tämmöisen kärsimyksen suhteuttamisen instrumenttina, vaan kärsimyksen erilaisten viiteryhmien vertailuun, ja sitten voidaan sen avulla oikeuttaa jonkunnäköistä tai selitellä nykyajan tilannetta. Niin miten sä arvioisit sitten ehkä tälleen laajasti, mitkä sitten oli nämä eri sukupuolille asettuvat kohtalot? Ruotsin valtakunnassa oli suunnattomasti sortoa ja eriarvoisuutta, mutta se ei juurikaan perustunut äidinkieleen eikä myöskään sukupuoleen, vaan säätyyn. Nainen, siis talonpoikais, talon emäntä, saatikka sitten säätyläisprökynä kartanon rouva, oli kaikissa arvoasteikossa valtavasti yläpuolella renkiä tai ruotusotamiestä. Ei Suomessa historiallisena aikana ainakaan ole naisia erityisemmin alistettu ja sorrettu. Naisen ja miehen epätasa-arvon pahin piirre muinaisilla vuosisadoilla oli valtava lapsivuoden kuolleisuus. Se on hyvinkin 10% ellei enemmänkin todennäköisesti ensisynnytyksessä menehdyt tai myöhemminkin. Se on niin pahat komplikaatiot ja tietenkin lääketieteen apu olemattomissa. Miten sitten, me ollaan jonkin verran nähty nykyään keskustelusta ja jonkin vertaa aika paljon sitä, että aika vähän tunnetaan historiaa, ja silloin kun historia nostetaan esille jossain, niin se usein tehdään siinä mielessä, että halutaan tavallaan tuomita
historiassa toimineita ihmisiä meidän nykypäivän standardien mukaan. Miten sä näet tämän ilmiön? Totisesti tuo on yleinen ilmiö meillä ja maailmalla. Nykyajan oikeuskatsomusten taannehtiva soveltaminen, joka johtaa aivan naurettaviin lopputuloksiin. Ja jos Amerikassa kaatavat orjanomistajien patsaita tai Suomessa osoittelevat sormella suurmiehiä, jotka sortivat vaimoansa, niin unohdamme sen, että myös meidän aikaamme 2020-lukua sitten närvii ja parjaa ja herjaa seuraava omasta mielestään valistuneempi epokki. Miten sitten, no ehkä, jos pitäisi, jos me haluttaisiin jostain syystä arvioida me historian henkilöitä meidän nykypäivän standardeilla, niin ketkä nyt on sellaisia tunnettuja suomalaisia, jotka meidän pitäisi tässä samassa syssyssä känselöidä? Kaikkien patsaiden kaatamiseen löytyy joku naurettava tekosyy. Esimerkiksi kaksi meitä maantieteellisesti ehkä lähintä patsasta, ratsastajapatsas tuossa Kiasman edessä ja mikä on Valtarin pienimuotoisempi muistomerkki Töölössä. Niin kyllä joku herännäinen liikehdintä näidenkin patsaiden hahmoista löytää veriruskeita syntejä ja väittää, että sillä ja sillä suurmiehellä oli verta käsissä ja kusta päässä ja paskat housuissa. Mannerheimhan tunnetusti oli melkoinen työpaikkakiusaaja Mikkelin päämajassa jatkosodan aikana ja kohteli jo monia naisia, varsinkin Anastasia vaimoansa, erittäin vittumaisesti nykyajan kriteereillä ja muitakin syntejä tilillään. Ja Mika Valtari, vaikka oli kuinka lempeä ihmisystävä, suuri humanisti, niin hänen tuotannossaan pelkästään Sinuhessa on monta sataa kertaa käytetty neekerin sanaa ja paljon semmoisia elementtejä, joita nykyajan pintapuolinen lukija voisi väittää rasismiksi. Tästä oletkin jonkun verran puhunut tästä neekerisanan käytöstä ja siitä, miten se suomen, niin kuin suomen kielessä ei kanna samanlaista sitten taakkaa, mutta me arvioidaan tässä ehkä edes arvioida niin, että katsottaisiin historiaa, vaan katsotaan muualle ja arvioidaan heidän standardeilla sitten, niin kuin, että Jenkeissä sillä sanalla on ollut selkeä rasistinen, alentava konnotaatio, mutta miten sä, jos nyt ehkä vähän toistat itseäsi, että miten suhtaudut tuon sanan käyttöön tässä yhteiskunnassa ja ajassa? Kuten sanoit, neekerin sana ei Suomen historiassa kanna mitään kielteisiä merkityksiä. Paitsi sikäli, että kansainvälinen poikkitieteellinen kirjallisuus luokitti suomalaiset Pohjolan neekereiksi ihon värin ja elämäntavan perusteella. Ei ole mitään syytä vainota sitä sanaa historian kirjoissa, joskaan ei ole mitään tarvetta sitä hokea ja ärsytysmielessä toistella. Miten minä tämän ilmaisisin? En nimitä ihmisiä myöskään runkkareiksi, mutta typerää siivota se sana kaikesta kirjallisuudesta ja korvata R-sanalla. Mitä sitten sun yksi tuntuvi teoksi on tämä Viipuri 1918? Haluaisin lyhyesti kertoa, että mitä siellä oikein tapahtui, koska se oli mulle aika järkyttävä yllätys, kun mä lähdin sitä tutkimaan. Viipuri on jonkinlainen, ei pääkaupunki, vaan sydänkaupunki ja sielun kaupunki
minulle. Olen onnellinen siitä, että noin 30-40 kertaa sain nähdä Viipurin ennen kuin portit lopullisesti loksahtivat kiinni. Ja Viipurin vuonna 1918 on tärkeä tarina. Sisällissodan ratkaisu ei tapahtunut niinkään Tampereella, vaikka se on ikään kuin ominut pääkallopaikan arvonimen. Vuonna 18 vapaussota, luokkasota alkoi Viipurissa ja myöskin huipentui siellä punaisen ja valkoisen terrorin verisimpiin porkauksiin. Oli hyvin mielenkiintoinen tutkimushanke. Viipurissa tapahtui 29. huhtikuuta 1918 Suomen historian suurin joukkoteloitus tai joukkomurha, ainakin tuliaseiden kaudella. Ja 220 täysin viatonta venäläistä tai venäläisoletettua siviiliä ammuttiin sinne vallien väliin vinkkelikulmaan. Ja muutenkin Viipurin etnisen puhdistuksen ulottuvuudet oli aika karmaisevia. Siellä lapsia hujahti pesuveden mukana ja muun muassa italialainen positiivari sai maksaa tummasta tukkiharrasta tukastansa hengellänsä venäläiseksi luultuna. Ja Viipurissa 1918 huomasin myös se, että mikä noita joukkomurhia siinä momentumissa aiheuttaa. Ei ole kyse pelkästään rotuvihasta tai luokkakaunasta ja sotilaallisista tekijöistä. Mä yritin jotenkin samastua, että mitä ajattelee, miten toimii sellainen mies, valkoinen vallottaja, vaikkapa Kainuun poika, joka on elämänsä ensimmäistä kertaa kaupungissa Viipurissa, jossa kuulee viittä kieltä ja on kummallisia kyrillisiä kylttejä. Ja hän saapuu kaupunkiin semmoisessa mielentilassa, semmoisessa ruumiinkunnossa, että on valvonut 3-4 vuorokautta putkeen yksillä silmillä ja omakin sydän hakkaa vielä hyökkäyksen jälkeen kuolemanpelossa ja sitten vetää 90% pirtua tyhjää vatsaa, niin ei ihme, että veri ja aivot roiskuu vähän turhaankin. Mitä tästä noin pystyy kertomaan niin kuin vielä yksityiskohtaisemmin, että minkä jatkumon niin kuin päätös tämä tapahtuma oli ja mihin asiat sitten siitä eteni? No, Viipurin puhdistus tai Viipurin verellä saastutus liittyy ryssävihaan, etnisiin ennakkoluuloihin, etnisiin ennakkotietoihin, kansallisuuksien jännitteisiin, monikulttuurin ja kansallisuusaatteen törmäykseen. Mutta sittenkin minua ihmetytti Viipurin verilöylyssä 1918, että miten nopeasti, miten tyhjästä, miten vähillä polttopuilla ryssäviha leimahti. Viipurissa kansallisuudet monta sataa vuotta eläneet aika lailla sulassa sovussa ja suomalaisten ruotsalaisten välillä enemmän vihoja kuin suomalaisten ja venäläisten. Ja 1800-luvulla suuriruhtinaskunnan ja keisarikunnan välit melkein hunajaiset. Ei kukaan varmaan vuotta tai 10 vuotta etukäteen arvannut, että kauheita verilöylyjä tapahtuu, mutta routavuodet, sortokausi hyvin lyhyessä ajassa venäläisviha, ryssäviha nosti päätänsä ja paljolti venäläisten tai Venäjän tsaarin ja hänen luottomiestensä omasta syystä. Siis suomalaiset aika nopeasti oppivat vihaamaan venäläisiä, kun tuli yhdenmukaistamista ja lyseoihin pakko Venäjää ja oman suomalaisen kulttuurin kuolemanuhka ja suomalaisten miesten vaara joutuu Venäjän armeijaan palvelemaan jossakin kauko-idässä. Ei siinä kestänyt kuin 10-15 vuotta suomalaiset ja venäläiset näyttivät jo perivihollisilta.
Paasikivihän muistelmissaan kirjoittaa, että jos ei Nikolai toinen tyhmistä neuvosta olisi ruvennut vainomaan ja sortamaan suomalaisia venäläistämään suuriluhtinaskuntaa, niin suomalaiset olivat pysyneet Venäjän uskollisina alamaisina, paljon uskollisimpina kuin isovenäläiset. Ja tuossa toteutumattomassa historiassa Nikolai olisi jopa vuonna 1917 vallankumouksen jälkeen voinut siirtyä Pietarista Petrogradista Suomeen hallitsemaan Suomen kuninkaana tai ruhtinaana onnellisesti elämässä loppuun saakka. Me puhutaan aika paljon tämmöisestä niin kuin sukupolvienkin välisestä syyllisyydestä. Niin koetko sä, että me suomalaisina kannetaan yhä jotain vastuuta tuommoisista tapahtumista? Suomalaiset ovat käsitelleet vuoden 1918 todella piinallisesti. Se ei ole mikään vaiettu tabu, vaikka tuon kliseen joskus kuulen telkkarista. Vuosi 1918 on historian tutkimuksen ja kaunokirjallisuuden ehkä suosituin aihe. Se on nimekkeissä mennyt ohitse jopa talvisodasta. Ei se ole enää mikään luuranko kaapissa. Totta kyllä 20-30-luvulla sisällissodasta, vapaussodasta, luokkasodasta ei julkaistu puolueita tutkimusta, eikä silloin ollut erityisempiä veljenkäden paiskauksia tai joukkohaleja sellaisessa kylässä, jossa oli kymmeniä ihmisiä tapettu puolin ja toisin. Se oli osa surutyötä ja jonkun aikaa koteloida se kipu ja sitten 60-luvulta alkaa käsitellä. Monilla muilla kansoilla, esimerkiksi Venäjällä, heidän oman vielä pidemmän verisemmän sisällissotansa arvet jotenkin jäivät märkimään ja ei historian tutkimus koskaan edes etsinytkään mitä puolueetonta totuutta niistä tai molempiin suuntiin sopivasti puolueellista. Miten sä näet sitten nykyään suomen kielen ja kulttuurin tulevaisuuden? Näen suomen kielen ja kulttuurin tulevaisuuden viheliäisenä ja katoavaisena. Aika monet kulttuuri-ihmiset naureskelevat pessimismilleni, mutta huomautan, että kieliä on kuollut menneen tullen sukupuuttoon ja kielten sukupuuttoaalto kiihtyy ja kiihtyy. Ja suomen kieltä eivät uhkaa lainasanat, niitähän tänne on tullut vuosituhansien aikana jatkuvasti. Eikä suomen kielen tuhossa ole kyse siitä, että teineihin tarttuu hassuja sanoja internetistä, mutta se on ylhäältä päin suoritettu kielenvaihto. Kielenvaihto ei ole mikään salaliittoteoria, vaan näin tapahtuu. Monissa korkeakouluissa on Suomessa mahdotonta opiskella muuten kuin englanniksi kandivaiheesta ylöspäin. Ja englanninkieliset ohjelmat koulutuksessa yleistyvät kaikkialla, myöskin ammattikorkean puolella, vaikka siihen ei ole mitään järjellistä syytä, paitsi äidinkielen halveksiminen ja kansainvälistymiskiima. Siis Helsingin yliopistossa, Aalto-yliopistossa, jos on vaikka 40 hengen seminaari tai kokous, ja siellä kolme ihmistä ei osaa suomea, se tarkoittaa sitä, että kaikki suomalaisetkin puhuvat keskenään englantia. Se tylsistää ajattelua, tyhmentää. Sattuvimmat sanat on melkein kaikille ihmisille mahdollista löytää vain omalla äidinkielellä. Vaikka me kaiketi osaamme kohtalaisesti englantia, jos tämä haastattelu tekisimme englanniksi, niin se ei ole yhtä kovaa kamaa kuitenkaan kuin suloisella suomen kielellä. Emme keksisi yhtä täsmällisiä ilmaisuuksia. Ajatukset eivät valitu yhtä täsmällisesti. Ja tässä kansainvälistymiskiimassa, englannin kielen ylivallassa, on paljon irvokkaita piirteitä. Englannin kielihän leviää korkeakouluissa
sillä varjolla, että se on mukaan joku lingua franca ja, tai tutkimuksen kansainvälisestä tasosta. Mutta ulkomaalaiset opiskelijat Suomen korkeakoulussa eivät suinkaan ole englantilaisia tai kanadalaisia ja yhdysvaltalaisia, eivätkä edes intialaisia matikkaneroja, vaan yleisimmät kansallisuudet ovat Vietnam, Venäjä ja Kiina. Ja kaikki nämä osaavat suomalaisia huonommin englannin kieltä, ja heidän takiansa siis koulutusohjelmat siirtyvät englanniksi mukaan kansainvälistymisen nimissä. Tuo johtuu monimutkaisista rahoituskriteereistä ja erinäistä lainsäädännön erheistä. Sä puhuitkin hyvin suomen niin kuin kielen ja äidinkielen tavallaan halveksumisesta. Ja se just tuntuu välillä siltä, että historia, kulttuuri, suomen kieli ja niin kuin Suomen kansan yhteinen tulevaisuus ei edes kiinnosta aiheena. Niin, joitakuita ei kiinnosta ja joitakuita kiinnostaa. Kyllähän suomeksi kirjoitetaan edelleen suunnattomasti hienoja kirjoja ja tehdään suomenkielistä musiikkia ja ihmiset käytännössä tykkäävät omasta äidinkielestä. Mutta minua pelottaa juuri se kielenvaihto ylhäältä käsin. Miksi viranomaispalvelut lainvastaisesti siirtyvät englannin kieleen? Miksi meillä on pop-up-rokotuksia tai viimeisimpänä Helsingissä walk-in lastenvalvoja? Mitähän se tarkoittaa? Totta vai onko noinkin niitä tavallaan lainasanoja pikemminkin? Walk-in ei ole lainasana, se on englannin kielen sana. Se on ihan eri asia siirtyä kokonaan toiseen kieleen. Viittitkö vielä kuvailla vähän tarkemmin, että mikä se on se prosessi, mikä pelottaa? Että mä ymmärrän tuon ylhäältä päin tulevan, niin nyt on aika otollinen niin kuin kulttuurillisesti, koska kuulen jopa ihmisten heittelevän ajatuksia, että suomalaista kulttuuria ei oikeastaan ole, tai se on vähintäänkin todella suppea. Tai niin sitten huono. Se, niin, tai jotenkin huonompi kuin sitten vaikka kosmopoliittinen arvomaailma. Mutta mitä tässä kannattaisi sitten tarkalleen pelätä ja mitä sille voisi tehdä? Tuohon paskapuheeseenhan törmää kaikkialla, että suomalaista kulttuuria ei ole oikeasti olemassakaan ja kaikki on vaan ulkomaalta lainattua ja kopioitua. Mikä argumentti tuo mukaan? Roomalaiset kopioivat etruskeilta ja kreikkalaiset minolaisilta ja egyptiläiset sumereilta. Suomessa on ihan tarpeeksi alkuperäistä kuolematonta kamaa Kalevalasta saakka. Kaikki mahdolliset kulttuuriaarteet, joista meidän täytyy olla ylpeä. Unohdamme sen, että Suomi on koulutuksen ja sivistyksen kielenä ollut olemassa melko vähän aikaa. Yliopisto pikkuhiljaa 1800-luvun lopulla alkoi suomalaistua ja aito suomalaisten protestiliike 1930-luvulla aikaan sai sen, että edes enemmistö professuureista Helsingin yliopistosta vaihtui ruotsinkielistä suomenkielisiin. Eli suomen kieli on akateemisessa maailmassa jyllännyt hyvin lyhyen ajan, ehkä vaan vuodesta 1930 vuoteen 1990 tai 2000, eli pari-kolme sukupolvea. Eikö se aseta se myöskin korkeampaan riskiin tälle, että meillä on vähemmän mitä menetetään, niin se menettäminen ei tunnu niin pahalta? Joo, ja vähemmän puolustusaseita. Ja yliopisto on kyllä jonkun verran herätty englanninkielistymisen uhkaa ja opiskelijat ovat useitakin kanteluita tehneet eduskunnan oikeusasiamiehelle ja oikeuskanslerille. Ja kiitän edellistä hallitusta, tiede- ja kulttuuriministeri Petri Honkosta siitä, että hän teetti Janne Saarikivellä
erittäin kuuluisalla merkittävällä kielimiehellä selvityksen suomen kielen asemasta tällä hetkellä yliopistossa. Ja selvitys on korutonta kertomaa ja osoittaa, että uhka suomen kielen marginalisoitumisesta, suomen kielen näivettämistä, polkemista, sortamista on aivan todellinen 2020-luvun Suomessa ja siihen on puututtava lainsäädännön keinon. Ja se on erityisesti nyt yliopistot, joissa tämä tapahtuu jotenkin systemaattisemmin ja jossa kyllä se iso riski on. Ja ammattikorkeakoulut. Ehkä viimeisenä asiana kiinnostaisi kuulla, sä jossain haastattelussa mainitsit tekeväsi vähän niin kuin akateemisen itsemurhan lähtiessä politiikkaan. Mutta toisaalta meidän poliittinen ja yhteiskuntakeskustelu on muuttunut ehkä hyvässä ja pahassa siihen, että politiikka on vähän niin kuin kaikille avointa nykyään, että ei ole väliä mistä tulee tai oikeastaan ei ole myöskään niin paljon väliä, että mihin menee sen jälkeen, kun on ollut vaikka kansanedustajan tai jossain muussa roolissa. Mutta miten sä näet, mikä ensinnäkin oli sellainen tekijä, koska voisi kuvitella, että on aika korkea kynnys ylittää. Mikä oli ensinnäkin se tekijä, joka työnsi sit kynnykseltä yli ja oli tarpeeksi hyvä syy lähteä tähän hommaan mukaan. Ja sitten toisaalta näetkö sä sen, että sä pystyt yhä omassa hyvässä hengessä tekemään tätä alkuperäistä työtä tutkijana tai historioitsijana? Ehkä homma meni niin, että historian tutkimuksessa ja kirjallisuudessa kiipesin korkealle vuorelle, saavutin paljon, kaappi täynnä palkintoja, kirjat myyvät hyvin, luentosalit täynnä ja iso TV-sarja tulossa. Silloin kun pyyhki liian hyvin, niin kannattaa romauttaa itsensä ja muistuttaa, minkälainen maan matonen minä olen. Ja ihan tarkoituksella polttaa kaikki siltansa ja yrittää sitten rakentaa tuhkasta uusiksi. Kansanedustajan homma ihan puolueesta riippumatta on poliittinen itsemurha. Lukijoita, kirjaostajia vähäsen ja heitä ehkä 80% haittaa se värin tunnustaminen ja naamion pudottaminen. Kirjan myynnistä ei ole muutama vuoteen mitään toivoa, ei se nyt niin suuri uhraus ole. Jotkut ihmiskunnan oikeat myös marttyyrit ovat kiveneet roviolle aatteidensa takia. Ja minä ainoastaan vaihdoin historioitsijan homman toiseen hyvin palkattuun, aika mukavaan hommaan täällä siisteissä sisätiloissa. Ja kirjoittamista aion kyllä jatkaa, vaikka lukijoita ei enää olekaan. Täällä on historian tutkimukseen ja kirjoittamiseen loistavat olosuhteet, luultavasti Suomen maan paras kirjasto historian tutkijan kannalta. Ja sisäisessä postissa tulee lähdeteokset saman tien pöydälle. Ja myöskin uskoisin, että minulla on täysistunnoissa omaa puheenvuoroa odotellessa aikaa kirjoitella vanhaa 1700-luvun sotahistoriaa ja käyttää sitä ainakin itselleni kärsimystä suhteellistamisen instrumenttina. Ja tässä kohtaa myöskin kuuli tämän toisen puolen, että tämä sun onnistuminen ja mukava olo niin on myöskin suhteutettuna aika hyvin. Että, joo, hauskasti kuvailtu, vaikka siis hyvin, hyvin. Jep, ja tosi siisti ajatus, että just se kohta siinä, missä on tavallaan kokea, että on saavuttanut asioita, niin nyt on hyvä sitten pistää koko paska alas ja kokeilla lähteä rakentamaan uudelleen. Joo, kyllä. Mitäs, Aarina ei ole mitään enää? Ei, meillä alkaa tässä aika loppua, että kiitos. Mennään paljon. Mennään näillä. Kiitos. Yes. Kiitos paljon. Joo. Erinomainen. Joo. Yes. Kiitos. Kun mistä juurta tai elämää voi jättää elämättä.